Juhlan ensimmäisenä puhujana. Meillä on ilo kutsua lavalle Aalto-yliopiston rehtori. De inledande ordena, idag får vi höra Aalto-universitetets rektor. Our first speaker today is president of Aalto University, Tuula Teeri. Arvoisa ministeri, arvoisat professorit, hyvät aaltolaiset, mina damer och herrar, ladies and gentlemen. Avaamme nyt Aalto-yliopiston uuden lukuvuoden jo kolmannen kerran. Viime vuoden avajaisten jälkeen onkin taas ehtinyt tapahtua paljon. Ahkeran työmme tulokset konkretisoituvat ehkä selkeimmin opetus- ja kulttuuriministeriön kanssa saavuttamaamme neuvottelutulokseen yliopistomme seuraavan neljän vuoden talouskehyksestä, joka tänä taloudellisesti haastavana aikana kuitenkin antaa meille mahdollisuuden jatkaa tätä erinomaisesti alkanutta työtämme monialaisen yliopistomme kehittämiseksi. Toinen erittäin merkittävä edistysaskel on yhdessä saavuttamamme päätös uudistaa koulutusrakennettamme. Uuden mallin mukaiset kandidaattiohjelmat käynnistyvät jo vuoden kuluttua, ja maisteri- ja tohtorikoulutuksen uudistukset toteutetaan tulevina vuosina. Uskon, että uudistuva koulutustarjontamme antaa opiskelijoille myös tulevaisuudessa erinomaiset valmiudet menestyä työelämässä ja johtaa elinkeinoelämämme aina uusille urille teknologian ja toimintaympäristön muuttuessa. Dear colleagues and friends, the work of Aalto University is based on research excellence and research-based education. We're striving to become leaders in our chosen areas of focus and to excel in joining forces across disciplines to be able to address complex problems of societal importance. We are building disciplinary excellence in our six schools and interdisciplinary collaboration in our factories as well as joint research and educational programs. The cornerstones of Aalto University's success are our skilled and motivated faculty and staff, our talented students, and our extensive cooperation networks for transferring new knowledge and skills broadly to the surrounding society, both in Finland and internationally. As a shining example of the excellence of our faculty, we have recently nominated the academician and neuroscientist Riitta Hari as Aalto Distinguished Professor. And I want to congratulate Professor Hari for her outstanding achievements. Each one of the Aalto University's six schools has a unique expertise and identity in their own right. And this forms the solid basis that we need for successful interdisciplinary work and societal impact. We recognize and acknowledge the uniqueness of our six schools in many ways, but today, especially by introducing the dean's chains of the four schools of technology for the first time. The chains designed by Kirsti Taiviola represent the classical elements earth, water, air and fire. They are symbolical and ceremonial objects that are used for festive occasions, such as the opening ceremony today, or the ceremonial confirmed. Hyvät kuulijat, yliopisto jos mikä on asiantuntijaorganisaatio. Tutkijana tunnen suurta vastuuta siitä, että yliopiston johto ja sen palveluorganisaatio kykenee työllään ennen kaikkea mahdollistamaan henkilöstön onnistumisen ja vapauttamaan heidän aikaansa yliopiston perustehtäviin, tutkimukseen ja opetukseen. Kautta aikojen yliopistoinstituutiolla on ollut tyypillistä kollegiaalinen päätöksenteko. Se eroaa sekä äänestämällä saavutettavasta enemmistön päätösvallasta että johtajavetoisesta päätöksenteosta siinä, että asiantuntijaorganisaatio juuri asiantuntijuuttaan hyväksikäyttäen pyrkii keskustelun ja jatkuvan dialogin kautta löytämään parhaat argumentit päätöksenteon tueksi. Tällainen päätöksenteko edellyttää yhteisön jäseniltä vastuullista paneutumista käsillä oleviin päätösehdotuksiin ja aktiivista osallistumista keskusteluun. Laitoksilla ja kouluissa tapahtuva keskustelu on tällaisen päätöksenteon avain.
Aalto-yliopistossa on myös useita yhteisiä foorumeita tällaiseen keskusteluun, muun muassa laitosjohtajien ja yliopiston johdon yhteinen Aalto Leaders Dialogue, sekä tämän vuoden aikana ilahduttavasti toimintaansa tiivistänyt professorineuvosto. Olemme myös käynnistäneet useita johtamisen kehittämisohjelmia, joiden tavoitteena on luoda yhteinen näkemys Aallon johtamis- ja organisaatiokulttuurista sekä auttaa johtoa kaikilla tasoilla kehittymään ja tunnistamaan työnsä erityiset haasteet. Mina damer och herrar, 2000-talets fortsatta globalisering innebar ökad öppenhet och nya möjligheter för en kunskapsbaserad ekonomisk utveckling. Men inte bara det, utan även väldiga utmaningar kring klimatförändring och hållbar utveckling samt komplexa frågeställningar inom världsekonomin, inte minst i dagens Europa. Jag har med glädje följt våra professorer och forskare som flitigt och engagerat bidragit med sin kunskap i den offentliga diskussionen och i expertgrupper om finanskrisen. Universiteten har en nyckelroll i just att långsiktigt bidra att lösa samhällets stora påfrestningar. Till den rollen hör ett gediget vetenskapligt kunnande, utbildning av framtida experter och kontinuerlig samverkan med det kringliggande samhället. Innovationer och nyföretagande som grundar sig på universitetens kompetens erkänns som centrala framgångsfaktorer i ledande och växande ekonomier. Utgångspunkten för all forskning ska vara hög kvalitet. Gränsen mellan grundforskning och tillämpad forskning borde äntligen suddas bort. I bästa fall pendlar den enskilde forskaren mellan djup grundforskning och dess tillämpningar i nära samarbete med innovationssystemets andra aktörer. Det väsentliga är hög kvalitet och strävan efter nya kunskaper och färdigheter. I Storbritannien räknar man att universitetens andel av landets årliga exportinkomster är cirka 5,3 miljarder pund och att universiteten lockade till sig utländska investeringar värda över 300 miljoner pund bara under 2008 och 2009. Världens snabbaste växande ekonomier såsom Kina ökar kraftigt sina investeringar i forskning, utbildning och innovation. Europeiska unionen hade som mål att vara världens mest kompetenta och konkurrenskraftiga ekonomi till och med år 2010, men målet uppnåddes inte. Lyckas inte Europa och Finland med detta i en snar framtid kommer vi att allvarligt riskera vår konkurrenskraft och därmed vår välfärd. Hyvät kuulijat, kasvua syntyy siellä, missä on kyky tuottaa uutta tietoa ja osaamista sekä kyky soveltaa sitä. Suomi lähti 2000-luvun alussa rohkeasti ja näkemyksellisesti uudistamaan yliopistolaitostaan. Työ on kuitenkin vasta alussaan, ei missään nimessä vielä valmis. Tekemistä riittää vielä niin yliopistolaitoksen rahoituksen ja keskinäisen työnjaon, erilaisten oppilaitosten ja tutkimuslaitosten roolin sekä koko innovaatioketjumme toimivuuden parantamisessa. Pienellä maalla on pienet resurssit ja jatkuva haasteenne on varmistaa niiden kohdentaminen siten, että kilpailukykymme ja sitä muuten hyvinvointimme voidaan säilyttää. Tiukan talouden aikana tarvitaan tietysti säästöjä ja tehokkuutta, mutta niitä tulisi tavoitella harkitsemalla huolellisesti innovaatiojärjestelmän suuria kokonaisuuksia. Näennäisesti helppo, mutta kuitenkin lyhytnäköinen ratkaisu on esimerkiksi jo lakiin kirjatun yliopistoindeksin leikkaaminen. Ilman indeksisidonnaisuutta yliopistojen rahoituspohja jatkaa rapautumistaan tasaisesti vuodesta toiseen ilman minkäänlaista yhteyttä toiminnan laatuun. Kun nyt yliopistojen uusi rahoitusjärjestelmä kannustaa laatuun, indeksi tarvitaan turvaamaan toiminnan pitkäjänteisyys. Erityisesti nyt talouskriisin uhatessa tulisi myös kaikkia vaihtoehtoisia rahoituskeinoja harkita vakavasti. Tervehdimme ilolla veikkausvarojen ohjaamista osittain myös tieteellisen infrastruktuurin rahoittamiseen. Laadukas akateeminen työ esimerkiksi teknologian ja muotoilun aloilla ei ole mahdollista ilman ajanmukaisia tiloja ja laitteistoja. Voitaisinko vielä harkita tutkimukseen suunnattujen yksityisten lahjoisten verovähennysoikeuden vakinaistamista? Yliopistojen varainhankinnan tulokset osoittavat, että valmius lahjoittamiseen on, kunhan sen ehdot ovat kohtuulliset. Näin yksityiset lahjoitukset saataisiin täydentämään yliopistojen valtion rahoitusta. Pääministerin johtaman tutkimus- ja innovaationeuvoston tehtävänä on tehdä tämän kentän keskeiset linjaukset,
mutta se voi onnistua tehtävässään vain, jos se pystyy käsittelemään koko innovaatiojärjestelmää hyvin hallittuna kokonaisuutena. Talouden kasvu, elinkeinorakenteen uudistuminen ja pitkän aikavälin kilpailukyky perustuvat korkeatasoiseen osaamiseen. Myös tuloksellisen innovaatiotoiminnan taustalla on pääsääntöisesti korkealaatuinen tutkimus. Tutkimusta ja koulutusta ei siksi tulisi käsitellä eri foorumeilla kuin teknologiaa ja innovaatioita. Ne ovat saman innovaatiojärjestön alkupäätä, joka loppupään tuloksina uutta teknologiaa ja innovaatioita syntyy. Suomen Akatemia rahoittaa innovaatioketjun alkupäätä tukemalla kaikkein parhaimpia tutkijoitamme. Tekes rahoittaa yrityksiä ja yritysten kanssa yhteistyötä tekevien tutkijoiden sekä uusien yrittäjien parhaita ideoita. Akatemian rahoituksen leikkaaminen on jälleen lyhytnäköistä politiikkaa, joka pienentää Suomen kaikkein parhaan tutkimuksen volyymia ja sitä kautta tutkimuksesta kumpuavien uusien ideoiden tuottamista edelleen jalostettavaksi Tekesin ja yritysten rahoituksella. Ellei innovaatiojärjestelmän alkupäästä huolehdita, ei sen loppupäässäkään kyetä tuottamaan uusia ideoita. Oleellista on onnistua luomaan kokonainen, eheä innovaatioketju ja saumaton yhteistyö eri toimijoiden ja rahoittajien välillä. Dear colleagues, how can we guarantee that our universities can contribute to societal development as efficiently as those in our competitor nations? USA seems by far the most competitive in terms of academic impact on society. However, due to their very different funding mechanisms, the best American universities have enormous budgets that are very hard to achieve in Europe. If we judge the academic performance of nations in proportion to their size, a few small European countries stand out. Switzerland, Denmark, Holland, and Sweden, all with a population of less than 10 million people, have several outstanding universities that are able to compete even against those in the USA and UK. When planning our own future, we should carefully analyze the means and mechanisms that these four countries have used to achieve such competitiveness. Ladies and gentlemen, scientific knowledge will never be complete, nor will a university. We have achieved a lot, but we still have a lot to accomplish. I feel personally that it's both a privilege and an inspiration to work in a field that is under constant movement, allowing us to grow every day of our life. I wish all of our faculty, staff and students joy of work, passion to succeed, and courage to face the challenges of the coming academic year. I hereby open the Aalto University's academic year 2012-2013.